Boom, bitches! Hyvää We're back! päivää. We are here. Tai niin kuin suomalaisten, olemme tässä. Noniin. Tervetuloa Paskanjauhduspodcastin YouTube. Kokonaisuus, collab, juttu, täydellinen paketti, yhdistelmä juttuun. Se on just näin. Eli siis Selkosuomella, mitä mä suomennan ton Hugo puheen, niin me tehtiin YouTube-kanava tällä meidän omalla podcastilla ja tän tulee 3 eri kategoriaa kaikkia videoita, eli pelivideot, pelipodcast-videot, elokuvapodcast-videot ja ihan vaan keskustelupodcast-videot. Jep. Eli kaikenlaista sisältöä eri genreistä ja me vaan ollaan hauskaa joskus niissä, kun me kuvataan. Eli ehkä naurat. Niin, toivottavasti. Ehkä. Niin, meidän pitää varmaan esitellä vielä itsemme niille, ketkä ei tiedä. Mä oon Hugo Mä oon Oliver, ja Toivon tuossa. joulumielessä. Niin. Se on toi joulukuusi. On joulun henki. Loistaa meidän kirkkaasti tuolla takana. Ja siis ainoa syy, miksi Toivo ei tänään tullut on, koska me tehdään tänään pelipodcast-video ja se me tehdään Hugo kanssa aina vaan kahdestaan. Joo. Eli meillä menee jako silleen, että meillä on keskustelu elokuvapodcast, me kaikki 3, ja pelipodcasti ihan vaan siitä syystä, että se on helpompi tehdä kahdestaan. Koska sit Ja se, me ollaan tässä porukassa ne, ketkä pelaa eniten, joten niin. Ne on niinku ne syyt, miksi me tehdään kahdestaan se. Ja kun se on meidän niinku intohimon aihe, voisi sanoa ehkä enemmän. ja me haluttiin tää tehdä alun perin. Toivo ei niinkään ollut tässä mukana ja me ajateltiin, että kyllä me voidaan tehdä sitä pelistä podcastia. Niin. Eli siis kokonaisuudessaan tää on YouTube-kanava. Tää on YouTube-kanava, missä on erilaiset soittolistat monelle erilaiselle Sisällölle. sisältötyypille. Joo. Aivan. Tätä täytyy leikata. Katsotaan. Not sponsored. Mulla vaan joudun. Noniin. Joo, eli siinä oli meidän esittelyvideo. Toivo tulee mukaan sit kun on elokuvapodcastin aika tai keskustelupodcastin aika. Kyllä. Ja mä vielä haluan ilmoittaa, että jos te ette vielä tiedä, niin meillä on Spotifyssa oma jauhannuspodcast jo. Sieltä pystyy kuuntelemaan meidän nyt jo tulleet elokuvajaksot. Ja todennäköisesti siirretään ne tänne vielä kuunneltavassa muodossa tänne YouTubeen. Ja sieltä voi saada jonkinlaista esimakua, että minkälaista meidän sisältö siitä tulee olemaan täällä YouTubessakin. Ja ne, ketkä on jo aikaisemmin kuunnellut, niin kiitos ja tervetuloa meidän YouTube-kanavalle. Just näin. Eli me sanotaan tähän väliin, että peace! Kyllä. Mitä sä sanot? Että tilaa kanava. Ai jaa. Klikka kelloa. Ring my bells. Chicken my boss. Eikö se? Noniin. Joo. Ei mut, nyt oikeesti tällä kertaa. Joo. Peace. Levittäkää rakkaut ja rakastakaa joulua. toisianne. Hyvää joulua. Kirkasta. Joo, ei. Häiki ihan vitus. Että mä oon häikäisyvä. Joo. Vittu tää alkaa hyvin. Sponsored by Cola. Joo, tää menee kun se video loppuu blooperseen. Joo. Noniin. Noniin. Joo, nyt alkaa niinku oikeesti.